No niin, tässä syksy aikana on ne, jotka on uutisia seurannut, ovat varmasti noteerannut pari yrityselämään liittyvää semmoista ei nyt niin hyvää uutista, eli tämmöinen yhtiö kuin Uros, lähinnä tuolta Tampereen Areenan yhteistyökuviosta meille tuttu, niin veti lipat. Ja toinen nyt tämmönen vähän tuoreempi sitten on Alfa TV. Ja molempien yritysten se lopullinen niitti oli kassan loppuminen, eli likviditeettiongelma. Ja yritysten ylipäätään kannattavuuskuviothan kulminoituu kolmeen tekijään. Ensimmäinen on se, että tuloja tulee enemmän kuin on menoja, eli toiminta on, pitää olla plusmerkkistä. Jos toiminta on tappiollista, niin ennemmin tai myöhemmin se homma loppuu, jos sitä ei joku sitten ruoki tai pääomita syystä tai toisesta. Toinen asia on velkaisuusaste, eli jos sitä velkaa on liikevaihtoon nähden liikaa, niin tulos menee sitten niihin velan kustannuksiin ja sitä ei sitten jää enää omistajille tai siihen varsinaisen toiminnan pyörittämiseen. Ja semmoinen hyvä nyrkkisääntö on, että velkaa ei saisi olla enemmän kuin mikä on firman liikevaihto. Eli jos on 1 000 000 euron liikevaihto, niin 1 000 000 euroa saisi maksimissaan olla velkaa. Tämä nyt on niin kuin semmoinen keskimääräinen niin kuin perussääntö. Toki meillä on pääomavaltaisempia toimialoja, niin kuin esimerkiksi maatalous tai metsätalous, peruspuun tuottaminen, mutta sitten voi olla toimialoja, joissa toimitaan vielä ahtaamalla katteella, niin se ei kestä edes sitä velkamäärää. Ja oma yrityshistorian kokemus, noin nyt vajaa 30 vuotta, niin on, että sekin on niinku jo aika kova luku niinku hoitaa se velvoite. Pitää olla kyllä katerakenne kohillaan siellä. Sitten se kolmas kannattavuustekijä on alussa mainittu likviditeetti, eli miten yritys pystyy hoitamaan laskut, pöydällä olevat laskut, eli minkä verran kassassa on rahaa. Ja se on se tämän päivän aihe, josta olisin halunnut muutaman sanan sanoa, eli miten yritys pitää kassan kunnossa. Ja kassan tarvehan tulee virmaan siitä, että tulot kertyy eri aikana kuin menot, eli myöhemmin. Eli yritykseen tarvii tehdä investointeja yleensä ennen kuin niitä tuloja alkaa muodostua. Aika harvoin se on toisipäin. Investoinnit voi olla hyvinkin suuria. Toki niitä voidaan rahoittaa sitten erilaisilla järjestelyillä. Mutta ihan normaalissa päivittäisessä toiminnassa hankitaan tavaraa varastoon. Esimerkiksi nyt meillä täällä pienkoneliikkeessä, niin meillä on hyllyssä tavaraa. Tosin niin nyt on hyvää vauhtia vähenemään päin. Ja se varastossa oleva vaihtoomaisuus muodostaa sitten kassan tarpeen. Olen tässä vuosien varrella todennut, että paljon paremmin nukuttaa, kun siitä kassasta on huolehdittu. Eli ei tarvitse murehtia siitä, miten maksetaan tämän viikon ja ensi kuukauden laskut. Eli on kerrytetty sinne kassaan pesämunaa tavalla tai toisella. Eli ei ole pumpattu sitä firmaa kuiviin verojen pelossa.
Aina tulee yllätyksiä, joko menojen suhteen tulee ylimääräisiä menoja, tai tulojen suhteen kauppa ei ehkä käykään, tai töitä ei ole, tulovirtaa ei muodostu. Se, että siellä on jonkunnäköinen patja olemassa, niin tekee siitä yrityksestä elinkelpoisemman, kestävämmän, vahvemman tämmöisiä kriisiaikoja varten. Kassaa kannattaa kyllä kerryttää ja oma semmoinen niin kuin näkemys on, että semmoinen 3 kuukauden liikevaihto olisi hyvä olla kassassa rahaa. Tarkoittaa sitä, että jos on 1 000 000 euron liikevaihto, niin joku 100 000-200 000 pitäisi olla patjaa siellä, että pystyy hoitamaan juoksevat menot ilman, että niiden laskujen maksuajankohtaa tarvii niin kuin raapia päänsä verille. Tämmönen vaan on niin kuin se valitettava tosiasia. Ja pienimmissä firmassa tietysti se kassan tarve on pienempi. Se on aina suhteessa liikevaihtoon ja millä tavalla, mikä on se vuotuinen tavallaan se liiketoiminnan kierto, että mitä nyt meilläkin alalla sitten tehdään. Tulot kertyy eri tahtia ja jos tehdään aliurakointia tai toimitaan jonkun isomman yrityksen alihankkijana, niin siellä voi maksuajat olla pitkiä, jopa 60-90 päivää. Ja sekin aika pitäisi pystyä elämään. Millä tavalla sitä kassaa sitten kerrytetään, on tietysti se, että lähtökohtaisesti se toiminnan pitää olla niin kannattavaa, että siellä on katetta, jota voidaan jättää niin kuin nostamatta. Elikkä ei nosteta kaikkea palkkana ulos tai voittona, osinkona, vaan sitä jätetään firmaan puskuriksi pahan päivän varalle. Ja yksi konsti hoitaa sitä kassaa on myös se, että pidetään sitä laskutuksesta ja laskutuksen nopeudesta huolta. Elikkä tiedän kyllä paljon omiakin aliurakoitsijoita, jossa lasku voi tulla kuukauden päästä siitä suoritteesta. Ja ihmettelen suuresti, joko se kertoo siitä, että sitä rahan tarvetta ei ole, siellä on niinku oikeasti paksu kassa, tai sitten yrittäjä ei ole kiinnostunut paperitöistä. Mutta itse tykkään siitä, että laskut tulee mahdollisimman pian sen tekemisen jälkeen, koska silloin se asia on tuoreessa muistissa ja on hyvä niin kuin kontrolloida lasku oikeellisuus, muistaa vielä mitä on tehty, oliko tunnit ja hinnat oikein. Ja ei tule sitten semmoisia niin kuin epämiellyttäviä yllätyksiä sitten monen kuukauden päästä, että jaha, tämmöinenkin oli vielä hoitamatta. Sitten semmoinen knoppijuttu, joskus jos se kassa sattuu piiputtamaan, niin kuin on käynyt isoillekin yrityksille, esimerkkeinä nyt vaikka Suomen valtio, joskus 90-luvulla, jossa Iiro Viinanen taisi olla silloin valtiovarainministerinä, ja taisi olla joku päivä semmoinen, että ei tiedetty, onko Suomen valtiolla varaa maksaa seuraavana päivänä palkkoja. Et saadaanko enää velkaa ulkomailta. Ynnä muita vastaavan tyyppisiä tai ehkä nyt koko luokan niin kuin valtakunnallisia yrityksiä. Wärtsilä meriteollisuus ja Talvivaara ja Anttila ja tuo Tiimari nyt vaikkapa esimerkkeinä tämmöisistä niin kuin isoistakin puljuista, jotka on kärsinyt eri asteisista ongelmista. Stockmanni
joutui myymään kiinteistönsä saadakseen niin kuin homma haltuun. Elikkä isoissa yrityksissähän on ihan samat pelisäännöt kuin vaikkapa siinä 20 000 liikevaihtoa tekevällä parturikampaajalla. Nollia vaan on enemmän perässä. Täysin samat lainalaisuudet pätee siellä. Mut se knoppi, elikkä mulla on täällä osakeyhtiö. Joskus on tarvinnut turvautua semmoiseen pieneen kikkakolmoseen. Meillähän se pääoman tarve on aina keväällä, koska päämiesten toimintatapa on semmoinen, että tavara pitää ottaa koko kesän, tavara pitää ottaa keväällä varastoon. Se hinnoitellaan sillä tavalla, jotta heidän tuotanto niin kuin pysyisi edes jonkunnäköisessä tolokussa sen sesongin ajan. Ja se on nyt selvä asia, että jos tulee 3-4 kuukauden tavarat pamahtaa huhti-toukokuussa meille varastoon, siitä on laskut 60 päivää. Ja sitä kuitenkin sitä tavaraa sitten myyvään tuonne elokuulle asti, niin se kassa on tuossa juhannuksen seuvulla aika kuivilla. Ja olen joutunut käyttämään tässä semmoista knoppia, jossa valtio toimii arvonlisäveron kautta sen yrityksen maksuvalmiuden rahoittajana. Eli osakeyhtiössä ollaan suoriteperusteisessa kirjanpidossa. Se toinen vaihtoehto on tietysti maksuperusteinen. Suoriteperusteisuus tarkoittaa sitä, että kun se tavara saapuu, se kirjataan kirjanpitoon. Ja nyt se toimii sillä tavalla, että jos mulla tulee huhtikuussa vaikkapa 100 000 € eestä tavaraa, sanotaan nyt vaikka huhtikuun viimeinen päivä, se erääntyy kesäkuun viimeinen päivä, 60 päivää, silloin kun on kysymys ennakkotavarasta. Se lasku kirjataan huhtikuulle. Ja huhtikuun arvonlisäverot tilitetään, jos on tilitettävää, niin tilitetään kesäkuun alussa, eli seuraavan kuukauden 12 päivää. Mutta nyt, kun se lasku on kirjattu huhtikuulle, vaikka sitä siis ei ole maksettu, mutta se laitetaan kirjanpitoon huhtikuulle, niin Jouni saa arvonlisäveron palautuksena 20% siitä laskun loppusummasta verottajalta takaisin, eli kesäkuun 12 päivä tai 12 päivä seottuu. Eli jos mulla on 100 tonnia lasku pöydällä huhtikuun viimeinen päivä, minä saan verottajalta kesäkuun 12 päivä tai noin 20 tonnia. Mä pystyn sillä 20 000 maksamaan sitä 100 000 € laskua. Jos on semmoinen tilanne, että se kassa oikeasti meinaa piipata ja täysin laillinen, ihan normaalia kirjanpitotekniikkaa, ei mitään ihmeellistä, ei edes niin kuin millään harmaalla alueella, vaan ihan niin kuin normaalia tekniikkaa, kirjanpitotekniikkaa. Mutta koskee vaan niitä, joilla on kaksinkertainen kirjanpito eli käytännössä minun ymmärryksen mukaan osakeyhtiö. Mutta se yleinen viesti on se, että yrityksen perustehtävä on tuottaa omistajalle voittoa. Totta kai hoitaa yhteiskunnalliset velvoitteet, siihen lähiyhteisöön, yhteiskuntaan liittyvät sidosryhmävelvoitteet, mitä omistaja arvomaailmaan liittyviä ajatusrakennelmia sitten itse kelläkin on, mitä haluaa sen yrityksen tekevän ja toimivan, mutta iso
perustehtävä yrityksellä on pitää siitä omistajastaan, omistajan pääomasta huolta. Ja kassanhallinta on yksi keino tai väline pitää sitä yritystä pystyssä ja elinkelepoisena. Pienissä yrityksissä se on tietysti yrittäjä, joka sitä huolehtii. Isommissa yrityksissä siellä on kirjanpitäjä tai talouspäällikkö, joka sitä huolehtii. Mutta oli se sitten kuka tahansa, niin jonkun pitää se duuni tehdä. Se on moro.